Chilille, terve! Puno, pika, orange. Eli puno, pika, orange. Tosi mielenkiintoisen näköinen tämä chili. Koska mun mielestä tämä näyttää aivan kurpitsalta. Vähän on podi pieni, ehkä nyt syksyn satoa sitten, milloin kylmääkö on, niin jää vähän pieneksi monesti nuo podit. Niin voisi olla hienoa, jos olisi vielä reilusti isompi, niin että miltä se sitten näyttäisi, että kuinka paljon se olisi kurpitsan näköinen. Mä sain tämän Arilta, toinen paikallinen chiliharrastaja. Mulle henkilökohtaisesti ihan toi useampia chilejä maisteluun, niin iso kiitos Arille. Ja iso kiitos Arin tytölle Ronjalle, kun se oli ihan itse poiminut mulle nämä chilit, niin kiitos teille. Ja tosiaan tää on rokoto, eli rokotoista niin pubeskenssejä ovat, niin jos et ole aikaisemmin kasvattanut, niin pienenä semmoisena ohojena voi sanoa, että ne ei saa olla liian, tai niille ei saa olla lämpötila liian kuuma. Että jos mennään yli 30 asteen, niin voi olla, että lakkaa tuottamasta siitepölyä, niin rokotot tykkää pikkusen viiliämmästä. Ja ennen kaikkea silleen, että kun lämpötila vaihtelee, niin se on sitten rokotoille hyvä. Koska ne on niinku vuoristosta kotoisin, niin missä on yöt on viileitä, päivät on sitten lämpimiä, niin ne tykkää siitä lämpötilan vaihtelusta. Sitten silpastaan tämä auki. Tuoksu on oikeinkin tuota rokotomainen, kiva tuoksu. Ja niin kuin nähdään, niin kohtalaisen paksu lihanen, mitä rokotot ruukaa ollakin. Varsinkin kokkosa nähen, niin tällä tää on aika paksu lihanen ja sitten jos taas vielä isompi, niin olisi tietenkin vielä paksumpaa. Ja sitten totta kai rokotolle tyypilliset mustat siemenet. Ne ei ole ollenkaan pilalla. Rokotolla siemenet on joko mustia tai sitten aivan tumman ruskeita. Ja sitten maistellaan. Onpa mehevä. Oikein mehevän makuinen. Oi että. Tämähän sopisi vaikka mihin. Tämä on siis, niin kuin sanoin, todella mehevän makuinen. Liekkiä mä en kyllä tosta hirveästi saanut. Katsotaanpa jos nyt leikkaisi aivan tosta siemen karasta leikkaisi sitten, missä eniten tulisuutta on, niin ei siis tietenkään siemenissä. Siemenet on täysin tulettomia. Niin kuin varmasti tiedätte. No niin. Nyt saatiin jo vähän se. Mutta onpa mieto. Siis sitä myöten sopisi tuota aloittelijallekin. Nyt vähän tulee jo. Nyt kun käytännössä melkein pelkkää siemenkarraa tuosta söi, niin nyt saa tulisuutta. Mutta ei ole vieläkään tuota silleen niinku polttavan tulinen. On kyllä tulinen. Rokotolle hyvin tyypillinen polta siinä tosiaan, että tämä nousee tämä tulisuus niinku kohtalaisen nopeaa siihen niinku maksimiinsa, mutta ei ole niin kuin monesti sineen seillä, että se vaan nousee ja nousee ja nousee, vaan nyt tämä pysyy polte samana. Mutta jos syö tuosta niin kuin muualta kuin tuosta siemenkarasta, niin silloin varsinkaan ei ole tuotanut, niin ei ole tulisuutta. Älyttömän mehevän makunen, niin kuin sanoin, toistan itseäni. Ja tämä on tosi hyvä. Ai että. Tätä voi kyllä suositella kasvatettavaksi. Tää oli nyt kyllä ihan menneen rokotoissa niin ihan kärki. Ainakin viisikkoa. Ei ehkä ihan ykköspaikalle. Montufar on paras rokoto mitä löytyy, mutta niin kyllä tää ainakin kolmen parhaan joukkoon menee. Tosi hyvä. Hei. Kiitos Arille. Kiitos Ronjalle. Ja minä oon Chili Ile ja ei se polta pahasti. Puno, oliko se puno? Oli puno pika orange.